Nauttaako se jotenkin paremmin? Siis nauttaako se nyt keskustelukin vai? Joo. Katsit se noin. Siinä tapauksessa on tehnyt lyhyesti. Niin tässä mä en tiedä, tässä on kyllä kans, niin kun, mä en tiedä mikä tää asema nyt sitten on. Sanotaan, että mä pelaan jonkun vähän vähemmän suoraviivaisen niin kun, siirron. Että... Mä en ole ihan varma, niin kuin, mitä mä haluan. Sulla on kuitenkin, mä niin kuin, tavallaan ajattelen, että sulla on tuolla kehitys vielä kesken. Ja... Joo. Että mä voin yrittää niitä jotain haasteita, että se rakentaa vähän niin kuin pikkuhiljaa kiinni. No sanotaan nyt niin, että kyseeseen tulevat tämä Ratsu D5, mutta Ratsu D5 kyllä mieluummin, että kun se itse käy niin kuin pakottamassa. Tämä nyt on varmaan, niin kuin, pitää aina katsoa, mutta sä voit varmaan siirtää, että tätä mä en tee. Tämä on varmaan, mitä pitää ottaa huomioon. Ja kyllä minua vähän saattaa kiinnostaa koulutuksetkin tähän, en tiedä kyllä korrektio, mutta mitä jos vaan lyö tuonne noin ja sitten... Niin, sitten on kokonainen tonni, mutta sitten on sun... Sotilaita on paljon. Sitten on helvetistä sotilaita. Mut joo. No siinä on taas nyt paljon vaihtoehtoja, että ei kai siinä muuta. Tietysti yksi on kyllä, mitä haluaisi pelata, että tulisi tänne vaihtamaan, että saisi niinku vähemmäksi. Mutta sitten pitää miettiä, että en tiedä. Mitä tuli? Teit sä ratsun teille? Ei, hän ei pelannut huomiota. Hän pelasi B4 ja tavallaan mä tulin sitten niinku luonnollisesti tänne, koska mä haluan tulla vaihtamaan. Ei toi taida oikein toimia toi musta. No mä luulen kans, että objektiivisesti on valkoinen parempi, mutta käytännön pelissä voi olla sotkoja. Ja itse asiassa tässä muuten mulla täytyy myöntää, että mä käytin paljon aikaa niin dami B6 ja mitä jos lyöt tänne ja kaikkea mä kattelin, koska yritin olla taktisesti valppana. Sitten mä menen tonne ja... Tässähän niinku... Mä en tiedä... Mä ajattelin, että mä teen noin tässä. Okei. Okay. Hei, tornihan muuten täällä. Joo. Ja siinä muuten on... No ainoa kriittinen on varmaan, että sä lyöt, koska muuten meni upseri. Tää on vielä niinku tavallaan lisänä tarvittaessa, mutta sitten on noin. Ja mun mielestä, jos tää kaatuu, niin... Se kaatuu koko peli tavallaan. Joo. No, tää on game over, sehän kaatuu heti. Ja sitten... On Matti hyökkäys vielä. Nämä on... Sulla on vielä niin kuin monta upseeria enemmän. Joo. Mä katsin, että noin, ja sit vaikka haarukka sinne. Ja... Joo, riittää. Luultavasti ei pysty pelaamaan. On tummat ruudut, kun tää menee, niin etenee täältä ja sakki. Se Matti on kohta tullut. Kyllä tää luultavasti valkoiselle on hyvä. No mä luulen kans, että kato tästä, mulle jää 3 upseria tornista. Tai vähiten upseria. No mutta joo, mutta siis pelissä on taas niin, että kun pitää laskea tarkasti ja on omat stressit. Mitähän jos mä olisin, niin mä mietin, että jos mä olisin nyt pelannut niin kuin, vähän pöljän näköisen siirron, mutta jos mä vedän vaan niin kuin, näin. No tietysti minulle nyt tämäkään ei ole maailman loppu, jos mä pääsen tätä kautta niin kuin, tätä vaihtamaan. Että mä jopa harkitsen, mutta siis Ratsu D5 oli niin paljon upeampi siirto, että... No kyseisen tulevat nyt tietysti kuningas H1 on yksi. Lähti F3 taas kerran.
Mun pitäisi keksiä ideaa vähän. Mut sit niinku tässä just mietin, että tavallaan mulla voisi nyt kuitenkin olla vaihtoehto pelata hitaammin tai nopeammin, että mikä on se oikea tapa niinku. No sanottan, että varmaan niinku ne, ehkä niinku, jos kysyttäisiin niinku hyviltä pelaajilta, niin varmaan eniten tulisi tätä. Siihen mä varmaan vastaan jollain tämmöisellä. Tai itse asiassa tässä tietysti on tuo, että voi mennä takaisin, nythän B4 uhkaa tuonne. Että... Joo, nyt mulla on tuota onneksi lisäresurssi puolustuksen, mutta pelissä mun kävi huonosti oikeastaan. Kato, koska mä en kunnolla nähnyt tätä. Joo. Mä en kunnolla nähnyt tätä ja nyt mä tajusin, että ai tästä tulikin oikeastaan aikamoinen. Ja sanotaanko noin, että tietysti mä eka reaktio oli niin, että niin kuin mä pelasinkin, että hätätilanteessa ja peli jatkuu. Tämähän on varmaan ihan hyvä sulle. Mielenkiintoista. Mutta sitten tosiaan, kun mä näin, että tämä soijattu noin. Tässä mä ajattelin, että mä varmaan vedän tämän vaan villiksi nyt sitten. Sä olisit löynyt lähettillä ehkä jo. No sanottuna, että sit mä olisin voinut tähän ehkä tulla, koska nyt mulla on mä saan Nyt sä haluat mennä F7. Tai mä voin ehkä jopa... Ota vaan sieltä ensin. Joo, no mutta joskus... Tää on nyt herkkää. Joo. Onks mulla tuolla resurssia? Itse asiassa tässä voi aloittaa tämän tuurilla. Tässä on nyt kyllä aika paljon kaikenlaista. Tässä yksihän on tietysti sakki. Sakki. Lähetti E6 tuohon. Entäs se Dami H4 suoraan? Nyt sit se tulee vaan ton pois. Tääkin luultavasti valkeana parempi, mutta siis taas on niin, että haluuks mä pelata tämmöstä. Koska tässä voi joutua matiksi. Ja näköjään hetkinen, miten tää näin? Että sä voit ottaa, että mulla on sakki tuolla. No mä daami takaisin. Okei, totta, joo. Joo, ei mitään. No, niin, en mä tiedä, tuo voi olla, että tää on yksi idea, mitä... No, mä varmaan lyön oletettavasti. Mitäs mulla on kaksi upseeria vähän? Joo, mutta sä saat nyt toisen takaisin. Itse asiassa sun roikku siellä, niin sun pitää olla kyllä konkreettinen. Ja se on, mä tiedän roikkuuksella, mulla varmaan tuolla jotain. Aha, joo, totta. Ehkä. Sekunti. No kokeilen nyt Eikö mulla ikusakki varmaan ole? Taitaa olla, joo. Tami pitää olla kolmosen, mutta se ei auta, kun se sakkat noin. Joo. Mutta joo, tää on kyllä tämmönen highly complex. Joo. Joo, en mä tiedä mikä. Mä ajattelin, että laitetaan peli villiksi, jos näin. Joo. Näin, että varmaan ajattelin, että olisin näin. Kyllä mun mielestä tuo on niinku hyvin, niinku, sanotaan niinku, ainakin käytännön valintana, niinku tuo F5 on, niinku, tuntuu tosi luontevalta. Nyt mulla ei kuitenkaan mitään ihmeellistä dynamiikkaa. Itse asiassa mä sen verran vielä, että sanottaanko noin, että muuten lähetti E5, mä olisin varmaan, koska mä saan tämän siirron, mä saan vähän noita liikkeelle, niin mä olisin ehkä tähän tullut. Niin okei, nyt mun olisi mun siirto, eli sanotaan joo, näin. Joo, että tähän niin. Joku lyönti ja noin, tai noin vaan. Mutta sieltä tähän me just, joo. No joo, tämä nyt sitten ainakin tämä mitä katsottiin, se paljastui sitten ikuiseksi shakiksi, että mutta siis tietenkään en mä mitä tämmöistä katsonut. Mä vaan arvioin, että tässä on ties mitä sotkuja, mutta en mä nyt niin konkreettisesti. Joo. Mutta siis se, että miksi mä sen hylkäsin, se syy on oikeastaan se, että
että tota, jos sä lyötkin tornilla, okay. Ja mä koin muuten tota, tänne, ja itse asiassa pääasiassa loppupelissä mä hylkäsin vielä tänne, tai tänne takia, koska se vaikutti jotenkin niin kuin vaaralliselta minulle, joo, koska se, mulla on nappulat kehittämättä ja roikkumassa, mm-hmm. Että siis kyllä tässä on. Mä voin löytää kyllä sinne, mutta sitten on noin, että miten mä kehittän noita. Mm. Tämä ei liiku. Mm. Sanotaanko nyt, eka yritys voisi olla tämä. Mutta sitten mä katselin, että tässä on tämä. Ratsu G3 on vielä kaiken päällä. Mm. Ja sitten on, se voi vetää noin. Mm. Ja monenlaista. Mä vähän aloin pelätä, että tässä voi käydä huonosti. Mm. Mm. Siis en laskenut tarkasti, vaan arvioin, että tota, liian vaarallista. Joo. Vaikka tässäkin varmaan tota, saat olla tuonne valkoisella tota, etua. Niin, mutta ehkä tämä on silleen kuitenkin pragmaattisesti ajateltuna turha riski, koska F5 on niin varmaan se on kuitenkin ehkä selkeämmin niin kuin kuitenkin. Ja kun mä kuitenkin niin kuin tulkitsen sen noin, että sä niin kuin kuitenkin enemmän lasket konkreettisesti ja tarkasti, ja minä yritän niin kuin jotenkin, vaikka olenkin terävä pelaaja, niin kuin taktiinen kanssa, mutta mä yritän silti niin kuin enää, että mä en ole ihan niin super hyvä niin kuin tietenkään laskemaan, että tota, mieluummin, että tota, ei mentäisi niin kuin ihan kaikkia niin kuin, että vertaamaan, että kummalla on parempi laskupää, että kyllä, et mä niin kuin välttäisin sen. Niin kuin. Sä yritän diplomaattisesti sanoa, että sä oot parempi asema pelissä tässä, mikä on ihan totta. Joo, joo. Tosiaan, ehkä mä puhuin vähän liian politiikkaa. Mut joo, okei. Okay. Mut siis tosiaan, että et siis mä ajattelin, että tässä nyt pallo voi pomppia ties mihin, että ja kun mä kerta kaikkiaan, mä en pysty laskemaan, niin kuin, joo. Viime aikoina on ollut joitakin semmoisia huonoja tuloksia, että tappio Patrick Arulle ja tota, viime kautena Vartiovaaralle. Ja, että on kuitenkin niin, että ne jotkut on hyvin taktisia ja hyvin laskemaan. Mutta tässähän nyt mulla ei mitään ihme dynamiikkaa kuitenkaan ole. Toisaalta nyt on taas materiaali tasapainossa. No joo, se on totta. Varmaan tietenkin ajattelisin paljon. Varmaan tämä oli hyvä ratkaisu kuitenkin pelata noin. Mm. Koska nyt sä olet vähän niin kuin, kuitenkin vähän siinä, koska mulla ei ole sotilaat enää suojelmassa. Ja että sun nää on nyt omien takana vähän. Et, kyllä. Että sä heti et ole kimpussa, että mä luultavasti saan niin kuin nämä ulos. Niin kuin. Kyllä. No sitten. Ai joo, tää oli tässä. Joo. Niin, mä en oikein tiedä siis, että justiinsa tässä olisi kiva ymmärtää Sakista nyt jotain, että mitä se nyt, mitä mä haluan tehdä. Tätä mä ajattelin, että tämä ja sitten lähti E5 ja... Niin. Mä jotenkin siis tätä mietin kyllä, mutta oliko tässä nyt joku ongelma, kun ratsu G3 tulee tai... Se vaan vaihtuu nappulalta. Tietysti noita pitää ottaa huomioon. Niin, kyllä. Kyllä. No tää tuskin on hyvä siirto, tää menee vähän tämmöiseksi turhaksi sohimiseksi, mutta siis mä en oikein vaan niinku... Jotain tämmöistä mä olisin ehkä tehnyt, koska mä haluan kuitenkin niin saada nappulat pelillä. Mm. No joo. Mm. Kohta voisi mennä katsomaan, miten taistelu jatkuu. No, mä luulen, että tää on huono. Se tulee aika kivasti sinne. Tän jälkeen varmaan alkaa olla mulle kuin hyvä peli. Mm. Ai niin, yksi idea muuten, tätä muutama siirto taaksepäin. Siis, tuota, noin, niin, olikohan se tuota tässä kohti?